Okei, elikkäs täällä on pitkästä aikaa Nasupoika. Ja tänään me tehdään Brawl Stars videota. Koska miksi ei. Ja tässä on syy miksi ei ole tullut uusia videoita. Koska mulla on toinenkin kanava nimeltään Pellepojat. Siellä on 2 muuta tai itse asiassa 3, mutta se on ollut vaan 2 videolla. Ja se 3. jäsen on ollut 1 videolla. Mut sen takia mä en oo ollut niinku tällä kanavalla kauhean aktiivinen. Koska viimeksi kuukausi sitten, sitä viimeksi 3 kuukautta sitten, sitä viimeksi 3 kuukautta sitten. No niin edespäin. Hitsi. No, olla hetki vaikka tuolla näpissä. En ota ilmoituksia. Mitä peittoa. Tämä on hyvä. Onni. Sitten mennään. Hei, mitä tästä ajetaan? Päällä. Mä. Skies, with the pedal nickel. Pass. Skies. Mitä? Pass. Bruh. Jokaisen pitää vestä siellä. Korvat on uki. Jos joku ihmettelee, minkä takia mä en pelaa enää sitä FC:tä edes. Mäpä kerron. Mä oon poistanut sen, kun mä olin itse asiassa itselleni kateellinen. Tiedättekö te mitä? Ja kuuletteko te?
Miksi jokainen peli pitää päivittää? Ai niin, ette saa nähdä metsästyspeliä. Näette edelleen. Ette katso pyssypeliä. Ette katso. Ette kääntä. No okei. Okay. Ai niin, muistakaa muuten tilata ja tykätä. Ja jos haluatte lisää, niin pistäkää sitä likeä. Olisiko vaikka 10 likeä tälle videolle, niin tulee toinen osa Brawlista. Tai voisiko sitä edes sanoa toiseksi osaksi? Pokemon. Vaikka taas tulee joku pelejä 3. Vai onks mä tehnyt 3 vai 4 pelejä? Et oo tosissas! Jokainen peli pitää päivittää. Soitetaan vaikka Cristiano Ronaldolle. Jos ei muuta. Sillä pinkkailu mulle silmää, ymmärrät? Ei. Tähän. Taasko? Okei, mä voin kertoa. Pelataan headballi. Palli. Jos tää tarvii vielä päivityksen, mä oikeesti alan huutamaan. Mitä? Okei. Jokainen peli pitää päivittää. No pelataanko vaikka tätä? Jos tää tarvii päivityksen, niin tää video loppuu kuule sitten siihen. Eihän tässä videossa ollut mitään hauskaa. Kiitos. Mitä vitsiä? En kestä tätä enää ollenkaan. Miksi pitää aina olla näitä? Melon Blading Blood. Jos tää ei toimi. Tää kuitenkin toimii. En ymmärrä vaan mikä siinä on, että ei ikinä halua toimia. Siinä on tilausnappi. Tässä on teidän sormi. Ja no niin. Milloinhan ei. Tilausnappi kuoli. Anteeksi. Herätystilausnappi. Ammutaanpa yhden kerran Miten toi jätkä? Mitä? Brö. Sä oot joku supermies. Sua on ammuttu joku 15 kertaa. Okei. Ammutaanpa yhden kerran sniperilla päähän. Hyvä. Se ampuu muuta jo. Kovaa. Noniin. Noniin. Toi tuli vähän yllätyksenä kyllä. Mutta silti
Ammutaanpa sua niin paljon, että sä et enää voi elää. Kun jalat. Nyt sä kuolet. Okei, sit mä teen näin. Ei voi enää nousta. Se nousee vaikka sillä on pelkät luut jäljellä. Tiedätkö mitä? Niin. Mitä jäi toista sellaista jäljellä? No ei nyt paljon mitään. Ammutaanpa yhden kerran shotgunilla johonkin. Vaikka eiku vaterpyssyllä. Eiku, mulla on hyvä idea. Pistetään, tuo jätkä tulee. No niin. Ammu sitä vesipyssyllä. Vesipyssy pelasti. Se oli lähellä. Mutta nyt sut kiinnitetään siihen. Pistää sut takaisin normaaliksi, koska sä näytät muiskalta TikTokissa tällä hetkellä. Kun se itse asiassa näytät muiskalta, kun se meni kauppaan ostamaan vähän maitoa. No niin. Haluaisiko tää toimia? No niin. Tervetuloa. Onko sulla jalka tallella? No eipä olekaan. Mut koska nyttenkin sä olet jumissa, niin Jannella on sulle parasta, mitä sä voit saada. Elikkä pommi. Okei, sniperi. Suoraan päähän. Eikä tunnu missään. Okei. Ja Ture. Ja Ture. Ja Ture. Ja Ture. Ja Ture. Pysyykö hän elossa? Taitaa hän pysyä, mutta kun hän on näissä. Vedetään sut irti. Ei onnistu. Vedetään sut irti. Ei onnistu. Vedetään sua niin paljon, että kohta lähtee kaikki sulla irti. Sinne meni. Mitä siinä tapahtukaan? Pystyykö hän vielä? Kyllähän kai pystyy vielä elää. Ainakin tietojeni mukaan. Oot sä elossa, bro? Oot sä elossa? Oot sä elossa, bro? Mä haluan tietää, bro. Mitä mä ajattelen sut saada sitä kondikseen? Laitetaanpa sut ennen kaikkea. Siis onks sun? Näin. Sitten noin. Jalka.
No kyllä sä pärjät toistakin jalkaa. Näin. Sitten. Ja sinne meni hän. Otakaa. Okei, tää video loppuu tähän. Se olisi sitten moi moi. Toimi. Se on sitten hei moi. Hei, mitä sä oikein huuat siellä? Kuvaa sun lopetusta. No, tiedätkö mitä pitää sanoa? No tiedän. Heippa. Eiku, mitä se oli? Moi taas kaikille, teillä on asupoika. Ei. Ei noin. Ei noin. No miten? No miten? No papä näytän. Hei hei, se oli Linnan poika.